näin siis tekijänä sitten ammattilaisena, joka on niin kuin teostoon läheisissä yhteyksissä ollut jo ehkä niistä ensimmäisistä biiseistä lähtien, niin kyllä se niin kuin voisi sanoa, että onnea ja kiitos, että teosto hoitaa mun asioita ja tietysti lukuisten muidenkin niin kuin tekijöiden, kirjoittajien ja säveltäjien ja sovittajien. Katsoo niin kuin biisien perään, niin kuin meidän lasten perään, että se on semmoinen meidän päiväkoti, tämmöinen vetäjä, joka katsoo lasten perään. Joo, se on kiitos ja onnea. Se on niin kuin tärkeä, että sitä mä oon ajatellut, että miten tommonen järjestelmä, että se on ihan mieletöntä, että se on olemassa ja se on luotu. Ja se on toivottavasti sitä niin kuin hamaan tulevaisuuteen, koska kaikki muuttuu niin hirveästi ja silti on vielä sitkeästi tekijänoikeusjärjestö, joka sitten on tietysti tämmöinen ainutlaatuinen Suomessa tai ainoa ja semmoinen pätevä ja luotettava.